Varaa, pistäpä video käyntiin. Käy. Mulle mä itse asiassa olen vähän oppinut tässä. Oliko se nyt, että tää on Pyhäsalamia ja Pyhäjärviä ja mikä oli yhdistynyt ja mihin ja miksi tämä lentokenttä oli eri nimi kuin tuo järvi tuossa vieressä? Pyhäsalami ja Pyhäjärvi, niin eikö ne on nykyään niinkö Pyhäjärvi? Luulisin näin. No niin, me ollaan tultu Pyhäsalameen. Ja täällä meillä on tänä viikonloppuna moottorikelekka SM Drag Race-kilpailu, eli kelkkakiihdytyskilpailut. Ja mehän ollaan valmistauduttu tähän hommaan ihan tosissaan ja tultiin tuommoisella pasikkimuulilla tänne. Tää on vähän erilainen tulla näihin kisoihin, mitä Riftinkin kisoihin. Eli huomattavasti vähemmän tarvii olla tavaraa mukaan. Sitä mä en tiedä, että onko meillä tarpeeksi tavaraa, mutta on kuitenkin tavaraa jonkun verran mukaan. Melkein kohta ruveta telttakasaa. Tosiaan nyt oliko mä 2009 vuonna ajanut viimeksi kilpaa, niin nyt koitetaan ajaa uudestaan. Ja täällä on semmosia perusjuttuja, mä oon kaikki eilen tehnyt, niin ilmoittautumiset ja lisenssit ynnä muut maksanut sitten täällä. Niin mulla pitäisi olla kaikki kunnossa, mutta mä luulen, että kun mä menen tuonne, niin ei mitään puhettakaan, et pääse ajaa. Mutta se kyllä selviää tässä ihan sanotaanko tuota pikaa. Siinä on meidän rata. Siinä sitä pitäisi ajaa. Toivottavasti rata kestää. Nyt on semmonen tilanne, että on niin lauhalla tämä keli, että se voi olla semmonen tilanne, että se sutaa hirviä uraa siihen, mutta jos se kestää, niin kaikki menee hyvin. Nythän ei mitään huippuaikoja tuu, koska pitäisi olla kova pakkana ja kova rata, että tulisi huippuaikoja, mutta kylläpä se tosta selviää, että mitä se arpiaa tapahtuu. Tää käy ilmoittautua nyt. No niin, elikkäs nythän meillä on täällä tällä hetkellä lämminkäynnistyskartta täällä kelkassa sisällä. Ja Arto meinasi, että saattaa olla, että se ei lähde käyntiin, mutta testataan, että lähteekö se. Pitääkö ottaa heti lisää virtakaamista? Lähti! Ja sammo. Oliko räkääsippa? Kuuluu asiaan. Vilikillä ei jännittäisi näin paljon. Ammattikin me päätettiin sulle, että se on yrittäjä. Eikö se on driftin kuljettaja? Ei. Saanko mä vaan käydä ajahan tällä tuolla? Käy ajamassa ja tuot se sitten siihen. Vilikillä ei jännittäisi näin paljon. Niin. Mitä se on se tuolla se olisi testillä? Uudet kuljettajat tänne etupuolelle. Jännittää tietenkin. Kom hit bara alla från. Mä olin viimeinen ilmoittautunut varmaan. Mä oon koko tämän ensimmäisen kierroksen viimeinen kuljettaja ja siis joo, jännittää. Joo, ei mitään. Se on semmoista. Aurinkormi aina paistaa, mutta mun pitää mennä sitten kun on muuta niin kahtoo sieltä niitä valoja, että mä tiedän, kun mä tuossa äsken reinasin, mä painoin aina kaasua, mutta jos mä painoin sitten vasta kaasua, niin mä oon kyllä myöhässä. Mun pitää mennä siihen näin, nappipohjaa, kaasupohjaa ja sitten pitää olla näin, sitten se sitten... Näinkö sä on keskittyneen niin. Ilme on vaan oikeesti silmät kiinni ja vähän toisella Pitäis melkein saa GoPro-kuvaa sillä sun naamaa. Mulla on 2 GoProta mukana sitä varten. Lajattu. Mitä lähetti hakkaan? Kisamakkarat. Ai että. Lentokonehallista. Ne on herkkua ne. Joo. No niin, mun pitää mennä nyt reinaahan valoja ja kohta varmaan pitää ajaa. Se menee aika nopeaa tuo kierros ohi. Ei mä nyt oo kuitenkaan niin. Ja jarrua sun ei tarvi pitää. Tämähän mun silloin kun se hyökkää, niin tämähän hyökkää. Niin silloin, mutta sitten kun sä oot viivalla, niin pääset jarrun pois. Ei se lähde hyökkäähän sitten kun sulla on paukkupää. Niin kyllä mä sen tiedän. Ennen piettiin vaan kato jarrua varalta, mutta nyt sä et kerkiä enää. No ei mun tarvi mitään, mutta pitää tappia pohoista. Siinä pitää olla pikkusen tyhjä pää, että menee. Mikä? Kuskilla. Missä? Tästä tuonne lähtöön, mä menis tuonne
Tällä lailla näin kaasupoissa tämmöisellä vehkeellä. Siinä saattais pikkusen hakata kalsareihin, kun menisi. Ei, Hannu sanoi, että ota sille puhtaat bokserit mukaan eka vöytällä, käsin pitää käydä vaihtaa. Mä kysyin ensimmäisenä, että mistä sitä boostia saa. Soitat Artulle, että vaan lisää voimaa. Car Vertical koodilla Motorsport 20% alennusta hauista. Eli muistakaa käyttää sitä meidän Motorsport-koodia, jos käytätte Car Verticalia, tai sitten meidän videon lisätietoja on linkki, mikä aktivoitte myös sen koodin käyttöön. Täällä olisi tämmönen Pemari F10 tuninki-peli. Eli tässähän ei ole mitään tuninkia itse asiassa, tämähän vaan on niin pappamalli kuin voi olla. Nahkapenkit löytyy kuitenkin. Tuon väriset penkit mulla melkein oli silloin, kun mulla oli se F11, niin voin sanoa, että muutaman kerran kun sinne istahtaa paskasilla työhousuilla, niin niihin tulee aika sellainen pinttynyt pinta. Joutuu sitten vähän ihmessiönillä ja kaikilla koittaa pestä. Täällä on päkit räjähtänyt ja tää autohan on sen jälkeen korjattu. Erittäin ihmeellistä on tässä se, että kun tää on korjattu, niin tästä ei ole tehty M-Sporttia. Yleisesti se on semmoinen aika yleinen, että ajetaan puskuri paskaksi ja vaihdetaan sitä M-Sporttia tilalle. Ja tämmöisiäkään tietoja ei välttämättä saa selville, ellei muista katsoa auton historiaa, niin muistakaa katsoa auton historiaa, kun olette ostamassa sitä. Ja täältähän löytyy muukkitiedot, kilometrilukemat ja miten sitä on, onko se tuotu mistä mihin ja minkälainen on ollut se kolarointi, jos siinä on. Paras tilannehan on se, että siitä ei ole mitään erikoista tietoa, niin silloin tietää, että siellä on todennäköisesti, siellä ei olekaan mitään pahaa tapahtunut. Jaha, terve Hysman. Terve. Tää mies, tulit kahtoo vähän kiihdytysjuttuja. Joo, poliisit tuli just paikalle, niitä seurannut tässä. Minkälainen kalusto niillä on jo, mennäskö ne käydä kiinni? Onko sä kamera? Joo, en tiedä minkämoiset on desipelit tuommoisessakin Stride Fight Snowmobile. Ja numerolla 10 Mika Keskikorpi, tuttu mies tuolta drifting-maailmasta. Ja Mika Keskikorpi valmiina sitten ensimmäiseen kilpailunsa tällaisella laitteella, tällaisella alustalla. Nyt ainakin hetkeen hän on kyllä käynyt joskus nuorempana vähän ajelemassa ja on sieltä pyttyäkin pokannut, mutta nyt ollaan sitten Hannu Keskikorven kelkalla matkassa. Mika Keskikorpi, driftin kuljettaja ammatiltaan, Motec Ski-Doo on tuo kelkka, Kärkkäinen Finger Motors, Cut Metal, Tevi Koko Modul yhteistyökumppaneina, tavoitteena on voitto tietysti. Aiemmat saavutukset, se oli 2009 vuonna Vakio 600 kakkosia, näin Mika tonne laittanut ja kertonut vielä, että pilkillä ei jännittäisi näin paljon. Kyllä sielläkin vähän jännittää. Kyllä on se hurjan näköistä, on se tautisen näköistä menoa ja Keskikorpi painaa kyllä sydämensä kyllyrestä ja pistää pohjat tälle päivälle. 5.369 loppunopeus 175 kilometriä tunnissa. Mitä Juha tämmösen Top-Fuel-kelekkaan pitää tehdä aina tällainen tauolla? Vaihdetaan, käytetään remmi pois ja katsotaan, että se on kunnossa ja putsutaan lautaset. Tankataan, ei muuta. Niin, sitten odotellaan, että mennään seuraavan kerran vetää. Käsketään tällä kertaa pitää kaasu koko matkan pohjassa. Joo, se löysäilytä. Niin. Käyttää karhun kielellä sen remmillä. Vähän putsutaan. Ja backleanilla lautassa. Niin. Matti on ollut mukana, niin tiedät.
No, jäi vähän vajaaksi tuo. Mun mielestä voi kertoa. Miltä se näytti spotterin silmiin tuo eka suori? Mä enää puolestaan välissä sanoin, että vähän vielä enemmän. Niin. Mikin välitä. Ei oo montaa sekuntia aikaa vastata. Ei tullut vastausta. Jees! No niin, eka vetoa, että piti heti soittaa Hannulle tosiaan velipuolelle. Jos ei joku tiedä, niin siis tämähän on meidän Hannun kelekka. Totta kai tietää, koska mehän haettiin se sieltä. Aikaisemmassa videossa ainakin oli. Siistiä oli ajaa. Ei voi kyllä muuta sanoa. Harmittaa vaan, kun se lähti vejättää sinne keskelle niin paljon. Eli siinä on semmonen, kun on tämmönen solska keli, niin muut lähtee, niin se sutaa niihin uraat, niin se hyppäsi mulla siihen uraahan, niin se lähti sinne kääntyy heti ja se ei ollut hyvä, mutta jovuin löysäähän, mutta seuraava veto, niin koitetaan, että löytyisi semmonen kohta, ettei tarvitse löysätä koko matkalla. Et siinä on, nyt oli aika, olikin se ollut 5.3 tai jotakin semmoista, niin Hannu ajaa kuitenkin sekuntia lujempaa vielä ja 200 loppuja. Että aika paljon sitten upuu vauhtia, mutta se on heti kun joutuu nostamaan. Mä käyn hakemaan aikakortin tuolta. Jaha, toiseen vetoon! Osta jos meinaa mennä Lapasesta. Joo. Vetäähän tuolla lopussa. Mitä roiskeläppää? No se lähti johonkin. Mä voidaan GoProssa tarkistaa, että mihin lähti. Mä en tiedä nostinko nyt mä joudun kahtoo logi, että nostinko mä vähän. Minkä pohjassa? Oliko lusikka pohjassa? On pehmeä rata. Oi sä lakannut nelosella, kato jos vähän on käynyt. Se oli jo huomattavasti parempi kuitenkin. Näyttikö se nyt? Näytti heti, lähti niinkö. Kuppatöydöstä. Siinä ei ollut sitä. No ja pysyy keulat kumminkin alhaalla. Ei, mutta ei näkynyt sitä, että olisi nostanut justiin. Niin. Mä kahtoisin 74. Joo, en nostanut. Kukaan muu saa kahtoa, niin se on helppo valehella. No nyt mentiin kyllä kaasukohdaan. 6 siellä TPS. Niin. Tuntuu niin, että saisi huomattavasti parempi mielikä tuolla riftingin puolella. Hirveästi tekniikkamurheita ei oo ollut. Tää oli kyllä paha tää roiskeläppähän. Lähti konsoli. Ainut KK-muodollinen paikka mikä oli, niin tää lähti kumittaa pois. siltä lapusta näin. Oltiinkohan me niinkö aika jo ykkönen? Kyllä. Yes. I will show how this kind of 500 horsepower sled is working. So when I'm going to the, I think it's called stage line. So I need to go there, and there is 2 lights what needs to go on. That will show that we are on the right place when we are going. Okay, I will tell how I go to the stage line. So first I need to light up the 2 stage lights, and then after that's done, I will push this small button over here. It's launch control. Then I push the throttle to the maximum, and then I will wait until the yellow lights are showing. Then I just release the button. So this is actually quite easy if I compare it to drifting. But the driving itself, it's still hard because you cannot actually control how is it going. So you need to find the right spot where is no roots, so the sled will go straight and you don't have to lift the throttle. Because if you need to lift the throttle, then you are out. Yes, yes. Very good.
Miten onko kelkkailu kiva laji? Tää on, joo. Tää on parhaimmillaan semmosella aika terävällä nypyllä, kun reitillä päästä. Joo. Kerkiääkö sillä nypyys? Kerkiä. Kerkii. Tää on muutenkin hyvä harrastus. 4 tuntia ootat, 5 sekunnin veto. 4 tuntia ootat, 5 sekunnin veto. Tuo ei kuulostanut yhtään niinkö sarkastisen. Mukava harrastus. On se vaan hauska. Joo. Joo. Ensi kerralla pitää vitoa tankata, että ei pystyy pitää lämpimänä koko päivän. Niin. Tiedätkö mitä? No. Se toinen niistä jutuista oli vähän huono, niin että mä laitoin eri lailla niin vepasto päälle. Mitä ne hanskat nyt on? Oliko sulla siis tuolla vepaastosysteemissä polttoainetta? On, se on täynnä. Ilmavasta saa. Niin, tuossa irtohommassa. Joo. Niin. Mä luulen, että se oli tyhjä kans. Ei, se voi laittaa päälle, mutta jos haluaa lämmitellä, niin muuta kuin Milloin mun laittaa pitää päälle. mennä? Onko sillä kaavio tullut? On, nyt aloitetaan, kato ensimmäisen vuoden. 80 000 Kyllä siellä 0,3 sekuntia. Ei saa vaikka lykätä. Kun valo sammuu, niin sitten sä lähet. Se aika sanoo, että oli liikaa aikaisemmin, että voi kuvata. Ei oo tänne mennä kiinni, kato. No, mutta itse sä sanoit, että ei tarvitse, niin siinä ei tarvitse peiliinkaan. Kyllä. No niin. Mutta mitä Onko se bronssi? bronssi Niin. Saarilla on vielä? Ei se pois vielä lähde. Ei. Tää teki. Siis Se lähti liikkeelle. miksi se lähti liikkeelle? Sehän oli tällainen, kun sä menit siihen, niin syttyi molemmat valot heti ja sitten se vähän nytkähti, niin sammu toinen. Ja sitten sä otit vähän eteenpäin, niin se meni liikkeelle. ottanut eteenpäin. Joo. Eikö mä menin, kyllä mä tiesin, että mitä pitää tehdä, niin mä painoin nappia, niin mä katon nyt, että pääsikö mulla irti sitten sormi, vaikka toi jäikö kytkin päälle. Ja minusta tuntuu siltä, että mä voin pitää jarrua sitten. Joo, punavalo tuli. Tää on tosi herkkä tuo, ja se lähtee tuosta, niin siinä kävi sitten semmonen niin homma, että sehän meni perseelleen, eli varas lähtee. Mä vielä joudun kerran ajahan, että katsotaan ne miten käy, mutta Joulussa. Nyt et tätä ainakaan punaa. Se on tuo kytkin vähän herkkä tässä. vähän herkkä tuo kytkin. Sehän pitääkin olla aika semmonen ottava, että se... Se on enemmän. Pitääkö mun seuraavalla kerralla käskeä jonkun lykäähän? No Juha oli Se siinä sun ollut ihan takana, joku, mutta jos sä siihen pystyy, saa tulla ja... Saa tulla. Saa tulla, mutta sehän oli ihan tieto. Niin, mehän keskusteltiin tästä. Niin. No, no reenataanko sä tuohon pronssifinaaliin sitä työntänyt? En tiedä, mutta sen verran jää kaivelle, että joutuu huomenna tulee. joo ja sitten jos ei onnistunut, ei ikinä. Ei ikinä. Katsotaanpa mitä täällä tapahtuu meillä. Saankohan tänne lokkaukseen niin onkohan täällä nappia laitettu. No niin. Täällä on tekninen asia käyty läpi. Elikkä mäpä näytän täältä huvikseen, että mitä meille kävi. Täällä näkyy moottorin kierrokset on tuolla ja täällä näkyy mulla launch-nappi. Niin, mulla on kierroksia tuon verran, mä painan launch-napin päälle. Ne ja kierrokset lähtee laskeen ja mä menen kaasulle. Niin silloin kun kaasu meni launchi on pohjassa ja painoin kaasua,
niin se lähti menee siltiliukuun eteenpäin. Eli tämä tilanne tulee siinä, kun se kytki ei kerennyt vapautua ollenkaan siinä vaiheessa. Mun olisi pitänyt siinä kohtaa niin päästää kierrokset kunnolla pois, että kytki vapautuu ja sen jälkeen mennä paukulle. Niin kävi nyt tuommoinen virhe sitten siinä, mutta seuraavalla kerralla mä tiedän, että mä steitsaan nätisti siihen näin ja sitten kun syttyy molemmat valot, niin sitten mä painaan napin ja tämän näin ja sitten mennään. Eli sitten kun aloitellaan... Eli pitää päästää kytkiin vapautuun kunnolla. Eli sen takia se lähti liukuun eteenpäin ja tuli punainen valo. Eli se punavalo ei tullut siitä, että mä niin olisin ruvennut varastaa niitä valoja, vaan se vaan liukui liian pitkälle. Mutta nyt me ajetaan pronssimitallista. Pronssikin on hyvä väri. No. Mukavampi voittaa pronssi kuin hävitä hopi. Juuri niin. Mutta mä olin napilla, mä en ollut napilla aikaisemmin. Kato, kun sen kuuli justiin siitä videolta, kato, kuuli hyvin. Niin. Et sitten meni paukku päälle ja sehän liikkuu, kun oli paukku päällä. Niin liikkuu. Joo. Laitetaan tähän ne replay siitä. Saako tämä viedä tuonne? Pitääkö tankata? Yhden vejan sä otit vai? No otetaan. Tankataan nyt vielä varoiksi, ettei nyt vaan ainakaan bensa lopu seuraava. Mitenhän tuommoinen kiekase ja siitä loppuu vetoaikana niinku polttoaine? En osaa sanoa. Paljon oli aika? Se oli päivän paras. 5. Se oli joku 5 sekkaa ja sitten 184. Mutta eikö tuossa ole reaktio mukana? Ei se tässä näy. Ei se näy kellossa, kato. Välilevy puhdistuu. Mikä kantaa yksi tuolla takaa. Tää on vähän kevyt. Kappiini tosita. Mara, mikä on? Viimeinen väri kasvoilla. Saanko tämän päästä? Mika! Ja kakkoseksi Antti Luukkonen. No niin, Ja kolmanneksi jako Matias meidän osalta Leestra. ohi. Ja pytty tuli. Tää on tämmönen kypärämalli. Ei turha reissu. Se oli semmonen kerta. Katsotaan, että tullaanko jatkaa ensi kerralla Ja vai ei. kakkoseksi Martin Ihan Koch. kiva oli. Mutta Mutta jäi näin. harmittaa tosi paljon se, että meni sen munaus, mutta nyt mä tiedän sen. Se oli tämmönen reissu. 50-sissä Ja Jesper näkemiin. Syrjälä.